Moikka vaan kaikki, mä oon Joona, eli ZoneVD YouTuben puolelta, ja nyt mä kerron teille mun 3 kaikkien aikojen lempipeliäni. Yksi on ainakin Super Mario Bros. 3 vanhalle 8-bittiselle Nintendolle. Mä oon pelannut sitä ihan 3-vuotiaasta asti, ja myöhemmin aikuisiällä mä oon myös speedrunannut sitä peliä. Ja itse asiassa mä olin muutamana vuotena jopa Suomen mestari tuossa pelissä, joten se on mulle hyvin tärkeä peli. Sitten toinen olisi Warcraft 3 Frozen Throne. Siis Warcraft 3 ja ylipäätään kaikki nämä strategiapelit, Warcraftit, niin ne on ollut aina mulle hyvin lähellä sydäntä. Taisi olla eka nettipeli, jota mä oon ikinä pelannut, jos oikein muistan. Ja sitten viimeinen, varmaan Xenoblade Chronicles, ihan loistava Nintendo-pelisarja. Mä jopa sanoisin, että niissä peleissä on mun omat lempparitarinat, mitä tulee videopeleihin. Joten siinä teille jokaiselle jotain pelattavaa, ja jos haluatte myös luettavaa, niin uusin kirjani ZoneVD parhaiden pelien jäljillä löytyy nyt kaupoista, joten nappaa siitä koppia ja ei muuta kuin hyviä lukuhetkiä.